Hymyile väätäreissä, se on kans oppinut viimeinen. Hymyile vähän. Yli ottaa valokuvia tykkän kanssa. Ai hyvä näkyy. Se on hienoa. Voi rakas. Sit näin. Tee niitä liikkeitä vähän. Paljon opetellut lapsille kaikki perät. Tanssi vähän siinä. Hän nukkuu raukein ilmein ja otsaansa suutelee. Mikä sun nimi on? Ota tutti pois suusta. Maritsa, miten vanha sä oot? Kenen tyttö sä oot? Häh? Ranin tyttö. Aha. Nyt. Noniin. Onko mun elämää kengitä? Mulla on siellä 4 Se vaivaloinen vastaa. Peväärä rengaskia. Että Ja siksi sydämestä poika se vaivaloinen että mulla että me vain puolessa tunnissa apteekin väliä juo. Täällä on olaisella Roope siinä kamerassa, ymmärrätkö niinku näin? Niinku näin vähän. rakas lapseni kylmä maailma odottaa. Et hän kuitenkaan pelkää huomista tulevaa. Äiti taivaan portilla odottaa. Anna enkeleittesi viatonta lastani johdattaa. Jos mut kutsutaan ensiksi kuoleman maahan. Ota